No niin, moro. Mä oon Rahkamuija ja me ollaan täällä Rahkaäijän kanssa meidän talon kuntosalilla. Me ei yleensä käydä täällä, koska täällä on vähän puutteellisia juttuja. Täältä puuttuu kaikki. Mutta täällä on mukava rauhallista ja täällä on vähän hyvä kuvailla. Eli siis multa pyydettiin siihen jotain opastusta, että miten saisi vedettyä yhden leuan. Ja kaikki semmoiset voisit unohtaa alkuun, että leuanveto on miesten hommaa. Että se ei ole nyt kiveksistä kiinni, se on ihan niinku yrityksestä kiinni. Ja sitten eli siis se on hyvin yksinkertaista. Nyt tulee leuka, katsokaa. Ja ilman munia. Ja ilman munia. Eli hyvin on tultu. Ja sitten siinä on se, ottakaa huomioon, että mäkään en ole tehnyt tätä syntymästäni asti, että munkin on täytynyt tää oppia. Ja ihan ilman kiveksiä. Leuanveto on kuitenkin vähän niin kuin monet muutkin asiat, että sitä oppii ihan puhtaasti vaan harjoittelemalla ja harjoittelemalla. Mutta sitä on vaikea aloittaa, kun ei pysty sitä yhtäkään leukaa tekemään. Eli se ensimmäinen tarvitsee jotenkin keventää, että sen saa tehtyä. Ja yksi hyvä on siihen se, että kun se tanko on korkealla ja se aloitus on siinä se kaikkein vaikein, niin nostetaan sitä jotenkin sitä lähtötilannetta. Eli tässä ollaan jo niin puolessa välissä vetoa. Ei tarvitse lähteä sieltä alhaalta asti. Se alku on kaikista raskain. Kyllä. Tai sitten voidaan vähän jaloilla auttaa. Molempi parempi. Mutta pääasia, että saa jonkun leuan jotenkin vedettyä, että pääsee sinne ylös. Kyllä. Ja tuo sen sitten niin lähelle, jos tuntuu, että ei riitä, niin tuo sen niin lähelle sitten, että on melkein jo leuka siinä kohtaa. Että saisi sitä niinku tekniikkaa, koska tekniikka on se toinen tärkeä juttu. Ja toinen tärkeä juttu on voima. Ja voimaa saadaan hyvin apuliikkeelle. Leuanvetoa varten tarvitaan selkään voimaa, koska se on selkälihasliike. Ja tältä salilta, missä nyt ollaan, ei löydy ylätaljaa, mutta se on siihen todella hyvä apuliike. Se on se laite, mikä näyttää vähän leuanvedolta, mutta ei todellakaan kumminkaan ole. Sellainen tällainen näin. Joo, mutta sitten toinen, monelta salilta löytyy sitten myös talja ja jonkun sortin tämmönen naru. Tankokin käy. Tankokin käy, joo. Eli täältä näin, tuo pakka on vähän nyt tilalla, mutta... Eli tuolla sama liike kuin leuanvedossa, mutta tässä saa nyt valita itse painon, että tossa ei ole ihan yhtä paljon kuin Anni painaa itse 100 kiloa. Niin. Joo. Joo, eli sitten siihen voima-asiaan on hyvä lisätä jonkun tämmöisen liikkeen lisäksi joku tämmöinen liike. Ja meiltä puuttuu tältä salilta nyt myöskin alatalja, mutta todella käypä siihen on kulmasoutu. Eli yhden käden kulmasoutu, paino ja tehdään se työ selällä. Ja tässä on tärkeää, että olkapää menee tollain, että se on tuolla alhaalla, se on edessä ja sitten ylhäällä se on tuollain takana, että sä teet sen tosiaan selällä sen liikkeen. Ja mun mielipide on se, että riittävästi painoa tähän. Se mun on ainakin tosi vaikea oli alussa saada tuntumaan, kun oli liian vähän painoa. Joo, tätä näkee aina, että joku tekee jollain 3 kilon käsipainot. Jos ei sulla ole jotain puutostilaa, niin sä pystyt sen tekemään vähän isommalla. Joo, ja kulmasoudun voi tosiaan tehdä sitten tangolla ja myös käsipainolla tällainen seisaltaan. Eli tangolla on ihan sama idea kuin tässäkin näin. Luovat yhteen. No, tuolla kun tekee molemmilla käsillä yhtä aikaa, tangolla tai painoilla, niin se menee silloin tarpeeksi selkä tollain kasaan, kun silloin saisi niin kuin lapaluiden väliin voisi kuvitella jonkun tulitikkurasia vaikka puristavansa, että ne menee yhteen. Ja ala-asennossa olkapäät eteen, se selkä liikkuu. Niin, eli hyvä tulee. Sitten kun se leuka menee, sehän tehdään, en muista nyt sanoa tuossa, mutta näin päin, eli nämä kämmenselät tuonne ulos. Tää voi tehdä toistekin, että tollain se on kevyempi. Niin. Mutta sitten kun rupeaa kerään niitä leuvatuksia, niin on huomattava se, että esimerkiksi Golden Gateillä ei pysty leuattaan näin päin. Se on oltava näin päin.
ja tällä myötäotteella se on raskaampi. Eli sitten kun se leuka menee, niin sitten kannattaa ruveta leuotusta varten harjoittelee tätä. Ihan sama periaate, vaan kädet toisinpäin. Ei muuta kuin paikkoja spottailla. Kovaa.